My reason for not using fish oils is that 20 years ago when I started working with oils, it was already known in the research that there are industrial toxins in fish oils. That became news on the media about 3 years ago, but it was known 20 years ago. Hän ei käytä kalaöljyä, koska hän tiesi 20 vuotta sitten, että ne sisälsivät teollisia toksiineja ja myrkkyjä, mutta siitä ei tietenkään ilmoitettu, sitä ei ollut uutisissa eikä mediassa. And I also knew 20 years ago that they're processed very similar to the seed oils, but that they're 25 times more sensitive, so you would expect to get maybe not 0.5 to 1% damage, but maybe 3 to 5. And it's not unusual. Hän myös tiesi, että samanlainen prosessointi käy läpi samanlaisen prosessoinnin kuin siemenöljy, ja koska ne on niin paljon herkempiä nämä omega-3-sarjan rasvat, niin ne tuhoutuvat, niin se prosessoinnin lopputulos on paljon pahempi kuin siemenöljyjen. Depletion from overfishing is a big problem. Ja ylikalastamisongelma on, kun ylikalastetaan ja kalaa ei ole jäljellä, se on yksi iso ongelma. And the processing of fish oils has increased over the past 20 years. Ja kuitenkin kalasta tehty öljy, sen määrä on lisääntynyt huomattavasti viimeisten vuosien aikana. So 20 years ago, cod liver oil tasted rancid. 20 vuotta sitten kalamaksaöljy maistui härskiltä. Now it doesn't taste rancid, but they had to do more processing to get the rancidity out, and so you could expect more processing damage in the oil. Mutta nyt se ei maistu härskiltä, mutta se tarkoittaa sitä, että tämä öljy on käynyt läpi lukuisia prosesseja, että se härskilmyn maku häipyy. And the manufacturers don't talk about processing damage either in the seed oil or the fish oil industry, but soon it's going to hit the news because everything that gets hidden, especially when it's bad news, media loves that stuff. Koska prosessointi tuhoaa näitä öljyjä ja tekee ne myrkyllisiksi, niin teollisuus ei pidä siitä mitään ääntä. Ne tunkevat sen jonnekin alle, mutta kuten Ude sanoi, se tulee ulos, jonakin päivänä se tulee ulos ja tulee julkisuuteen, mitä todella tapahtuu.